Tuossa on lähtö 5. Sen jälkeen on verittelyaikaa noin 8 minuuttia ja sitten tulee perheen pienimmille keppihevoskilpailua tässä kaviuuralla ja edelleen jatkuu myöskin tuo ponitalutus, ratsastus siellä yleisöalueella ja sieltä myöskin buffetin paketilta hyviä tuotteita saatavana tuon pidennetyn verittelyajan puitteissa. Nyt kuitenkin esittelyyn pyydämme lähdön 5. Kim Åkerlund, 8 Speed and Sweet, Johanna Sianoja. Kolme minuuttia starttiin. Ajo. Lähtö on hyväksytty. Näin on Varsat ry nimikko lähtö liikkeelle ja vauhdikkaasti lähdetään menemään. Responsible avaa hyvin, samoin avaa nimellä komea Mersun Veppe, Kimo Åkerlund, Tapio Koskinen. Siinä on laukalla numero 2, Kome Ylna Glö. Mennään etukaarteeseen. Kolmossijassa on kiinni numero 8, Speed and Sweet. Perässään tulee numero 6, Ready Credit, Peppi Paakkonen. Sitten on 4 Handsome Star, Heikki Laine. Numero 2, Kome Ylna Glö, Ari-Pekka Mäenenä seuraavana, mutta kärkihevoset jo kaartavat ensimmäistä kertaa tuonne takasuoralle. Ja numero 7, Responsible, pitää kärkipaikkaa. Ja siinä on myöskin hyvin tuntumassa. Hevoset kuitenkin kaartavat ensimmäistä kertaa etusuoralle. Varsat ry nimikko lähdössä 5, joka tässä pohjustaa hyvin myöskin keppihevoskilpailua. Ja hetken kuluttua täyttyy kierros. Numero 7, Responsible, kärkipaikalla. Kierros polkaistaan aikaa 32.5. Näin lähdetään viimeiselle kierrokselle. Numero 3, Emerson Star, Heikki Laine. Kome Ylna Glö, Ari-Pekka Mäenenä. Etukaarteeseen jo katseet ja voittajahevonen noimitetaan ja pokaali myös. Ready Credit tavoittaa kärkihevosia ja mielenkiintoinen kamppailu tullaan näkemään tämän päivän lähdössä. 5 varsta ry lähdössä. Mikä näistä hevosista tulee tänään voimitukseen? Kuka saa pokaalin? Tällä hetkellä näyttää siltä, että Pepille on menossa. Ja Peppi Paakkonen ja Ready Credit, mutta hyvin vastaa vielä 3 Emerson Web ja hyvin vastaa 7 Responsible. Loppu suoraan tullaan ja näyttää siltä, että Responsible vastaa vielä loppuun saakka, mutta Emerson Web ja Ready Credit seuraavina, mutta voittaja on numero 7, Responsible, Kim Åkerlund.